Joo, synnytyksen jälkeinen aika sairaalassa voi olla tosi mullistavaa ja yllättävää. Ja siihen voi varautua. Mä oon Lilli, mä oon kätilö ja mä oon täällä Eevan kanssa kätilökulmassa kertomassa teille, että miten tämmöiseen aikaan voi varautua. Mä otan täällä kätilökulmassa vastaan, mä pidän tämmöisiä synnytyskokemuskeskusteluja ja sen lisäksi mä oon töissä Espoon sairaalassa synnyttäneiden osastolla. Moi vaan, mä oon Eeva Itkonen ja täällä tosiaan kätilönä myös kätilökulmassa ja tänään me tosiaan Lillin kanssa jutellaan nyt ihan siitä synnytyksen jälkeisestä ajasta siellä sairaalassa heti syntymän jälkeen. Me voitaisiin aloittaa ihan siitä, että mitä kannattaa ottaa mukaan. Tällaista meiltä on kysytty paljon. Joo, sinne sairaalaan ei hirveästi tarvi omia tavaroita ottaa mukaan, mutta 2 ehdotonta mun mielestä on omat sisätossut tai sisäkengät ja sitten vesipullo. Ne on semmoiset, mikä kannattaa ottaa mukaan. Ja sitten omat hygieniatarvikkeet. Sairaalassa saa vaatteita, semmoista yömekkoa synnyttäjille, mutta sitten omia vaatteita voi käyttää myöskin. Vauvalle kannattaa varata sitten ensimmäiset vaatteet mukaan, missä vauva matkustaa kotiin, mutta sairaalassa yleensä vauva on ihokontaktissa mahdollisimman paljon tai sitten kapalossa. Puolison kannattaa tai tukihenkilön, jos tulee mukaan sinne sairaalaan, niin kannattaa tietenkin ottaa sitten omat rennot mukavat vaatteet mukaan ja heille myös juomapullo ja sisätossut on hyvä juttu. Ja laturi mukaan ja sitten jos haluaa ottaa kameraa erikseen tai vaikka kannettavaa kaijaria, kaiutinta, niin ne voi ottaa mukaan kyllä. Joo, musta tuntuu, että useimmiten ehkä varsinkin ekalla kerralla tulee otettua mukaan melkein vähän liikaa tavaraa, että ajattelee, että siellä on paljon aikaa kulutettavana, mutta... Joo, kirjoja ei varmaan tule hirveästi lueskeltua ja sitten myös semmoinen juttu, että silloin kun lähtee sinne sairaalaan synnyttämään, niin sinne synnytysosastolle ei kannata roudata niitä vauvan kantokoppia ja muita, että ne voi käydä sitten myöhemmin kyllä hakemassa autosta. Neuvolakortti kannattaa olla mukana ja sitten jos on jotain omia henkilökohtaisia lääkkeitä, niin ne on hyvä ottaa mukaan, mutta sitten tämmöiset kipulääkkeet ja muut, niin ne saa sairaalasta. No, kuinka kauan siellä sairaalassa sitten yleensä ollaan? No vähän riippuu, että millä tavalla se synnytys on sujunut. Jos synnyttää sektiolla, niin silloin se toipuminen yleensä vie semmoisen 2-3 päivää. Alateitse synnyttänyt saattaa kotiutua jo 1 päivän jälkeen. Mutta aika yleinen on semmoinen 2 vuorokautta. Ja Suomessa voi myös kotiutua sitten sairaalasta polikliinisesti, mikä tarkoittaa sitä, että 6 tuntia sen synnytyksen jälkeen lähtee kotiin. Ja se ei ole hirveän yleistä, mutta sitä tapahtuu kyllä. Ja siinä lääkäri tarkastaa vauvan sitten ennen kotiutumista ja sitten sen jälkeen vielä pyydetään uudestaan vauvan tarkastukseen sinne sairaalaan. Eli silloin voi lähteä kotiin, mutta sitten tullaan uudestaan takaisin vielä sitten. Joo. Ja sen takia se ei ehkä ole sitten niin yleistä, koska aika monesti on aika väsynyt ja haluaa levätä rauhassa. Ja monesti vauvoilla voi olla jotain seurantoja. Esimerkiksi jos äidillä on ollut raskausdiabetes, niin vauvan verensokereita seurataan. Ja semmoisesta tapauksesta tietenkään ei sitten voi kotiutua polikliinisesti tai varhaisesti. Mikä on sitten semmoinen, että jos ajattelee, että ei nyt ihan ole lähdössä suoraan synnytyssalista tai syntymän jälkeen kotiin, niin semmoinen niin kuin minimi tai tavallinen semmoinen niin kuin varhainen kotiutuminen kuitenkin, jos ajattelee, että haluaisi vaikka mahdollisimman pian, mutta ei nyt kuitenkaan ihan heti. Joo, no varhainen kotiutuminen tarkoittaa, että alle 20 tunnin iässä, eli vauva on alle 20 tuntia, niin se on niin kuin varhainen kotiutuminen, mutta sitten aika yleistä on myöskin sellainen, että on vaikka niin kuin vuorokauden tai vaikka 1 yön, riippuu tietenkin, että missä vaiheessa sinne synnyttäneiden osastolle siirtyy, mutta että vuorokauden lääkäri tarkastaa monesti vauvat siinä vuorokauden iässä ja sitten sen jälkeen voi lähteä kotiin, jos ei vauvalla tai äidillä ole niin kuin voinnissa semmoista, mitä pitäisi jäädä vielä sairaalaan seuraamaan. Eli sitten, jos ymmärsikö mä niin, että jos on vuorokauden iässä lääkäri tarkastanut vauvan, niin sitten ei tarvitse enää tullakaan takaisin kotoa? Ei välttämättä, se riippuu tilanteesta, mutta semmoisen virallisen lääkäritarkastukseen ei tarvi. Et sitten jos tulee uudestaan sairaalaan käymään, niin tulee semmoiselle polikliiniselle vastaanottoajalle, POVA-ajalle, ja siellä voidaan seurata sitten vauvan painoa
tai esimerkiksi bilirubiineja, että jos semmoinen keltaisuus lisääntyy vauvassa, niin sitten niitä voi tulla vielä tsekkailemaan sinne uudestaan. Joo, eli sitten vaan tarpeen mukaan. Tarpeen mukaan, joo. Joo. Miten yleistä se sitten on, että kotiudutaan jo vaikka heti polikliinisesti, tai mikä on semmoinen tyypillinen? No mulla ei hirveästi nyt ole dataa tässä siitä, että kuinka yleisiä polikliiniset niin kun kotiutumiset on, mutta ei ne hirveän yleisiä ole. Et tyypillinen on semmoinen 1-2 vuorokauden iässä. Vaikuttaako se, että onko se ensimmäinen lapsi tai onko useampia? Vaikuttaa monesti. Ensimmäisen lapsen syntymän jälkeen kaikki on kuitenkin ihan uutta. Ja se imetyskin voi olla vähän erilaista sitten siinä, että jos imettää vauvaa, niin siihen kaipailee ehkä vähän enemmän apuja ja paljon siellä autetaan myös tämmöisessä varhaisessa vuorovaikutuksessa ja autetaan tukihenkilöä tai puolisoa ja synnyttänyttä ihan vauvaan, että miten vauvaa nostellaan ja käsitellään, niin kaikki tämä on niin uutta. Niin silloin ensisynnyttäjät on yleensä vähän pidempään ja uudelleen synnyttäjä voi kokeakin sitten, että pärjäilee vähän pienemmillä avuilla sitten siellä kotona. Joo. No miten sitten toi synnyttäjän tai synnyttäneen vanhemman hoito ja toipuminen, mitä se tarkoittaa siinä heti synnytyksen jälkeen? No se tarkoittaa sitten eri asioita riippuen siitä, miten on synnyttänyt. Että jos synnyttää sektiolla, niin silloin hän toipuu tämmöisestä aika suuresta vatsan alueen leikkauksesta. Ja vähän riippuu minkälainen sektio on ollut kyseessä, onko tämä tämmöinen niin kuin elektiivinen sektio, mikä on suunniteltu etukäteen, vai sitten päivystyksellinen sektio, onko virtsakatetria vai ei, ja sitten, että miten se toimenpide on mennyt. Ja alateitse synnyttänyt, niin jos kaikki on mennyt silleen, että ei ole tarvinnut sitten mihinkään toimenpiteeseen mennä sen synnytyksen jälkeen, niin sinne osastolle siirrytään ja siinä sitten pikkuhiljaa lähdetään liikkeelle ja aika paljon sitä osastoaikaa vie sitten se imetys ja vauvan ruokinta. Et imetys on niinku isossa osassa ja aika usein se on aika iso semmoinen yllätys vanhemmille, että miten paljon tähän meneekään aikaan ja se imetys ei heti lähde siis se lähtee kyllä sujumaan monesti, mutta se maitohan ei sieltä tule ihan heti, että siihen kannattaa varautua, että se vie paljon aikaa, mutta se ei ole turhaa millään tapaa se, että vauva on paljon rinnalla. Onko jotain muuta, mitä on tärkeää sitten tämän synnyttäneen kannalta huomioida sairaalassa tai miten siihen voisi valmistautua muuta kuin henkisesti? Niin, no mä ajattelisin, että on ehkä hyvä valmistautua sillä, että ei niinku pidä niin kiinni kellosta tai mieti sitä, että missä vaiheessa nyt ollaan heti lähdössä kotiin, vaan yrittää keskittyä siihen vauvaan ja siihen omaan toipumiseen. Ja tietenkään siellä ei ihan semmoiseen omaan vauvakuplaan välttämättä pysty sairaalasta niinku uppoamaan, mutta voi niinku ajatella, että on alkanut joku uusi arki ja uusi aika ja niinku elämä menee niinku sen vauvan kellon mukaan ja vauvan tarpeiden mukaan. Ja siihen liittyy tosi pitkälle se vauvan hoito, vauvan imetys, ruokinta, miten se sitten tapahtuukaan, vaippojen vaihto ja vauvan voinnin seuranta. Ja unta ei välttämättä, tai siis varmasti ei tule saamaan niin paljon kuin aiemmin, siihen kannattaa varautua, mutta kaikki uni, vaikka se olisi pätkissä, niin siitä on hyötyä ja kannattaa niin kuin silleen unohtaa kello, että sit jos päivällä nukuttaa, niin sitten nukutaan päivällä, jos silloin saa nukuttua, et jos yöllä ei ole niin paljon saanut nukuttua. Et tässä kohtaa ainakin yrittää vaan nukkua sitten. Kyllä. Siinä välissä kun pystyy ja vauva nukkuu. Että... Joo, ja vauvallahan ei ole ymmärrystä siitä, että milloin on päivä ja milloin on yö vielä tuossa vaiheessa, että se tulee sitten vasta muutaman kuukauden päästä, niin ihan rauhassa saa nukkua kellon ympäri niin kuin siihen aikaan, kun sitten siihen on mahdollisuus. Joo. Onko jotain imetykseen tai pulloruokintaan liittyen vielä, mitä siellä sairaalassa olisi semmoista, mitä miettiä etukäteen? No, mä suosittelisin niin kun ottamaan selvää vähän siitä, että mitä se imetys tarkoittaa. Imetyksen tuki ry:llä on hirveän hyvät nettisivut, imetys.fi. Ja siellä kannattaa käydä vähän lueskelemassa, mitä imetys on. Ja sitten oman puhelimeen voi ladata semmoisen rinnalla sovelluksen, missä pääsee keskustelemaan tukihenkilön kanssa
vuorokauden ympäri siitä, että jos tulee jotain ihan käytännön kysymyksiä tai henkisesti vaan niin kuin vaikeuksia sen imetyksen kanssa, niin sieltä saa apuja. Niin kannattaa ottaa vaan selvää. Vähän lukea ja ehkä keskustellakin muiden kanssa, että miten se imetys on mennyt ja mitä se saattaa tarkoittaa. Varautua siihen, että se vie paljon aikaa ja se on tosi antoisaa myöskin. Mitä sitten, jos vauva saa lisämaitoa sairaalassa ollessaan jostain syystä, niin mitä se sitten tarkoittaa sen imetyksen kannalta? No se tarkoittaa sitä, että jos vauva saa lisämaitoja, niin se voi saada niitä eri tavoin. Vauva voi syöttää monella eri tapaa, pullolla tai hörpyttäen tai ruiskulla. Ja imetystä voi samaan aikaan jatkaa ja myöskin sitten avustaa, että stimuloida niitä rintoja vielä vaikka pumpun kanssa ja lisätä sitä maidon tuotantoa. Ja niin sanottuja lisämaitoja ne voi olla myös omia maitoja, että sitten jos lähtee pumppaamaan, niin voi antaa niitä omia maitoja vauvalle sitten muuta reittiä kuin sieltä rinnasta. Joo. Ehkä vielä loppuun voi tietysti kysyä sitten, että entä jos ei halua imettää, niin vaikuttaako se jotenkin siihen sairaalassa oloaikaan? No se ei sinänsä vaikuta, mutta se on hyvä tietää etukäteen, että jos tiedät, että et halua imettää vauvaa tai et pysty imettämään, niin se kannattaa kirjoittaa ihan sinne synnytystoivelistalle, jotta siellä synnytyssalissa sitten kätilö tietää sen jo etukäteen ja sitten se info kulkee siitä sinne synnyttäneiden osastolle. Ja silloin sitä ei tarvitse ruveta sitten selittelemään siellä sairaalassa erikseen. Ja silloin sieltä sairaalasta saa sitten ne pullot ja lisämaidot, että niitä ei tarvitse itse tuoda mukanaan sinne. Ja siinä autetaan myöskin siinä pulloruokinnassa niin, että se on semmoista vauvan tahtista pulloruokintaa. Että ei tarvitse itse pärjätä ja yksin pärjätä sen kanssa, että ollaan siellä mielellään auttamassa ja tukemassa. Oo. Miten sitten, jos onko jotain semmoisia viestiä vielä, mikä voisi niin kuin tuleville tai tuoreille vanhemmille vielä välittää siitä nimenomaan siitä sairaala-ajasta, että miten siitä saa kaiken irti, sanotaanko nyt näin? No ehkä sellaisen sanoisin, että kannattaa kysyä, että ei ole tyhmiä kysymyksiä ja kukaan ei oleta siellä, että jos et ole tietoinen siitä, mitä arkivauvan kanssa on tai mitä vauvan hoitaminen on, että tietäisit, että ei ole oletus, että kukaan tietää. Kaikessa autetaan, missä apua tarvii. Ja jos tuntuu, että et saa tarpeeksi apua ja et saa tarpeeksi tietoa, niin sit vaan kysyt lisää. Ja siellä vaihtuu hoitajat aina 3 kertaa vuorokaudessa, niin varmasti tulee aina uusia hoitajia, joita voi sitten kysyä, jos ei ole saanut vastauksia niihin kysymyksiin, mitä itsellä on. Niin kannattaa ottaa silleen niin kuin hyöty siitä irti, että sit vaan kaikki kysymykset esiin ja kannattaa kirjoittaa ylös, koska siinä on sen verran väsymystä yleensä ilmassa, että sitten unohtuu, niin puhelimeen vaan sitten tai paperille kysymyksiä ylös ja sitten kun tapaatte hoitajaa, niin kysytte rohkeasti. Hyvä, mutta kiitos tästä. Ja toivottavasti kaikilla on oikein antoisa sairaalassa oloaika syntymän jälkeen ja kannattaa etsiä itselleen riittävästi tukea siihen aikaan sairaalassa ja sitten kun on kotona valmistella jo mielessään etukäteen se, että mitkä on ne tahot, mihin voi olla yhteydessä, jos tulee semmoinen tarve, niin se ehkä luo varmuutta jo siihen raskausaikaankin, että jos on ottanut asioista selvää, ei tarvitse ruveta alusta lähtien kaivamaan. Joo, se kaivamaan kaikkea, että kaikkea ei tarvitse opetella eikä tarvitse tietää todellakaan, mutta se tärkeintä on ehkä tietää se, että mistä sitten löytää sitä apua tarvittaessa. Niinpä.